kyllä nyt ihan pienestä asti on just niinku olympialaiset ollut semmoinen unelma, että se olisi sellainen, minne haluan joskus Suomea edustamaan. Ja toivottavasti nyt Vancouverissa sitten 2010 se kävisi toteen, että se on kyllä semmoinen yksi unelma, mikä on ihan pienestä asti ollut, että kuitenkin aika sellaisia erityislaatuisia tapahtumia, että sen haluaisi kokea. Mitä nyt joukkueella ei ole, en mä ole sillä lailla kokeillut kuin ehkä jossain koulun liikkatunneilla, mutta just ehkä todennut sen, että mä oon enemmän just semmoinen yksilölaji, että on kokonaan itse vastuussa siitä niin se on se mun juttu sitten. Kyllä mä voisin sanoa, että on aika lailla semmoinen hermolaji kuitenkin, että se on vaan se yksi yritys ja muita ei anneta, että se on se tietty minuuttimäärä, missä se pitää tehdä ja sillä lailla, että ei ole tosiaan niitä useita yrityksiä, että sillä lailla, kyllä siihenkin pitää sillä lailla kiinnittää huomiota, että sitten myös käsittelee niitä paineita, koska kyllä mä uskon, että niitä kaikilla tämän tason urheilijoilla kuitenkin on, että ei siitä pääse mihinkään. Että totta kai joku epäonnistuminen, niin se ärsyttää ihan suunnattomasti ja on pettynyt ja vihanen itselleen ja näin. Että totta kai ne tunteet tulee siinä tosi voimakkaasti, mutta kyllä mä sitten mun mielestä on sellainen, että mä pystyn sitten nopeasti sen nollaamaan. Ja varsinkin jos esimerkiksi seuraavana päivänä on taas toinen kisa edessä, niin eihän siinä voi alkaa rypemään siinä itsesäälissä. Että kyllä mä mun mielestä pystyy sitä aika hyvin tsemppaamaan siitä. Tietenkin luistelu ja muutenkin urheilulliset elämäntavat ja sitten kyllä kaikki läheiset ja ystävät on mulle tosi tärkeitä. Ja sitten kyllä mä oon sit kans aina korostanut sitä, että pitää myös muuta opiskella, että vaikka on urheilija, niin myös sitten se opiskelu siinä rinnalla. Niin, no just mä tossa viime viikolla hain itse asiassa kauppiksen pääsykoekirjat postista, että niitä varmaan alan pikkuhiljaa lueskelemaan. Ja sillä lailla, että no nyt mä oon siellä Eskarissa avustajana, että mä oon siitä kyllä tosi paljon tykännyt, että viettelen nyt välivuotta. Ja sillä lailla, että kyllä mä kaipaan siihen sellaista, että se ei ole niinku ihan koko päivä duunia se luistelu, että olisi sitten jotain muuta, mihin sitten saada niitä ajatuksia siinä päivän mittaan, että se on ollut mun mielestä tosi hyvä.